Kun suomalainen suunnittelee vaikkapa lomamatkaa ulkomaille, matkustusvälineeksi valikoituu lähes poikkeuksetta auto tai lentokone. Kotimaan matkoissa juna on yleinen kulkutapa, mutta samaa ei voi sanoa rajoja ylittävistä matkoista. Suomalaisen näkökulmasta kansainvälinen junamatkailu on muita matkustusvaihtoehtoja hitaampaa, kalliimpaa ja monimutkaisempaa. Mutta onko asianlaidan pakko olla näin? Vihreän siirtymän kannalta junamatkustus olisi nimittäin kaikkein kestävin valinta, verrattain autoon tai etenkin lentokoneeseen. Suurilta osin tämä johtuu siitä, että vuonna 2023 Suomessa ei liikennöi yhtäkään valtion rajaa ylittävää matkustajajunaa. Muuhun Eurooppaan verrattuna tämä on hyvin poikkeuksellista. Rakkaasta länsinaapuristamme Ruotsista kulkee useita eri junayhteyksiä Norjaan, Tanskaan ja jopa Saksaankin asti. Ruotsalaisessa junassa voi nukahtaa Tukholmassa ja herätä Berliinissä. Kansainväliset junamatkat eivät ole mikään mahdottomuus Suomelle. Ehkäpä Suomen tunnetuimmat kansainväliset junareitit suuntautuivat itäänpäin. Merkittävimpään valtion rautatiet ja Venäjän rautatiet RZD liikennöivät yhdessä nopeita Allegro-junavuoroja Helsingin ja Pietarin välillä aina vuoteen 2022 saakka. Venäjän rautatiet liikennöi myös Tolstoi-yöjunaa Helsingin ja Moskovan välillä, kunnes liikennöinti keskeytettiin koronaviruspandemian vuoksi. Vaikka koronapandemialla ei olekaan enää yhtä suurta merkitystä kuin muutama vuosi sitten, ei Pietarin ja Moskovan junia todennäköisesti tule lähitulevaisuudessa näkymään Helsingin päiväratioasemalla. Viime vuosikymmenenä kansainvälisellä junalla liikennöi myös Pohjois-Karjalassa. Valtion rautateiden dieseljunat liikennöivät Joensuusta valtionrajalle Niiralaan ja neuvostojunat liikennöivät valtionrajalla Sortavalaan. Valtion rautatiet lopetti tämän yhteyden liikennöinnin vuonna 1987. Imatran rautatieasemalla taas liikennöitiin testijuna vuonna 2019 Viipurin kautta Pietariin. Matka sujui ongelmitta ja Venäjän rautateiden varajohtaja Dmitri Pegov arvioi, että liikennöinti rataosuudelta voisi alkaa jopa 1 tai 2 vuoden päästä. Matkaan tuli kuitenkin mutkia. Ensin koronaviruksen muodossa ja myöhemmin Venäjä hyökkäsi Ukrainaan. Kyseisen sodan takia minkäänlainen kansainvälisen liikenne itäänpäin ei tietenkään ole mahdollista, mutta onneksi Suomella on muitakin rajanaapureita. Ruotsin puolelle Haaparantaan kulkee Suomen raidelevyyden mukaiset kiskot ja valtion rautatiet tarjosi matkustajaliikennettä asemalle aina vuoteen 1988 asti, jolloin se lakkautettiin kannattamattomana. Mutta vuonna 2021 Suomen väylävirasto ja Ruotsin Trafikverket aloittivat Laurilla Haaparanta rataosuuden sähköistämisen, joka mahdollistaa sähköliikenteen Ruotsiin. Rataosuuden sähköistys valmistuu loppuvuodesta 2024 tai 2025, jolloin Suomi saa jälleen kansainvälisen matkustajayhteyden muutaman vuoden tauon jälkeen. Videon kuvaushetkellä joulukuussa 2023 vuorotarjonta ei ole varmaa, mutta parhaassa tapauksessa Suomen ja Ruotsin junayhteydet sovitetaan molempien maiden yöjunien vaihtoyhteydet huomioiden. Yöjunat ovat oiva tapa madaltaa junan ja Euroopan sisäisen lennon aikaeroa. 13 tunnin junamatka tuntuu paljon mukavammalta, jos suurin osa matkasta kuluu nukkuen ja määränpäähän voi saapua hyvin levenneenä. Tämän on varmasti moni huomannut kotimaan yöjunissa. Ehkä tulevaisuudessa voi nousta junan illalla Pohjois-Suomessa, vaihtaa junaa Haaparannassa ja herätä aamulla Tukholmassa. Keski-Euroopan yöjunaverkosto on jo nyt laaja ja tulevaisuudessa laajentuu vielä suuremmaksi. Junayhteys Ruotsiin mahdollistaa aivan uuden tavan matkata Eurooppaan. Kiitos sinulle, kun katsoit tämän videon. Jos pidit näkemästäsi, niin pistä kanava totta kai tilaukseen. Tämän kaltaista sisältöä on tulossa tulevaisuudessakin. Kiitos ja hei hei!